selkää ja olkapäät. Alkoholi. Lähes jokaisen suomalaisen äidin maito. Kuinka useasti sä juot alkoholia? Aina kun mahdollista. Aina kun mahdollista. Kasvoit sitten vauraassa tai köyhässä, maalla tai kaupungissa, uskonnollisessa tai pakanallisessa huushollissa, olet lähes varmasti ollut jonkinlaisessa kosketuksessa tähän kansallisesti hyväksyttyyn paheeseen. Kansallisesti hyväksytty pahe. Se sinällään merkitsee hauskanpitoa, mutta myös lapsuuden traumoja. Alkoholin, sen huumestatuksesta huolimatta, on ilmiönä niin yleisesti hyväksytty, että sitä kulutetaan Suomessa kuin vettä, sen rankoista terveysriskeistä huolimatta. Humalaisessa maassamme kuitenkin asustaa ihmisiä, joita tämä ilmiö ei ole koskettanut. Minä yhtenä tällaisena olen tänään suunnannut Helsingin... En ole 2 vuoteen, tai kohta parin kuukauden päästä 2 vuoteen maistanut yhtäkään alkoholiannosta. Eläväiseen yöelämään selvittämään, mistä tämä ilmiö johtuu ja miten paikalliset siihen suhtautuvat. Haastattelen tänään niin tavallisia baarikävijöitä kuin ex-rankan tason alkoholisteja. Tervetuloa seuraamaan matkaa Tuopin pohjalle. Aika leijataan alku tässä. Oikeesti hyvä tuotanto. Niin, just tollaista meidän. Moikka, mikä sun nimi on? Elias, moro. Moi, mun nimi on Lauand. Stobe. Kasper. Bruno. Elias, kuinka usein sä juot alkoholia? Viikos kerran. Viikos kerran. No kyllä sitä tulee nyt jonkin verran. Ehkä joka toinen viikonloppu. Joka toinen viikonloppu. No se ei ole mitenkään säännöllistä. Et yleensä vaan fiiliksen mukaan saattaa olla kerran kuusi, kerran paris kuusi. Et vaan jos ollaan friendien kanssa jossain, tiedätkö, siellä tarjoillaan, niin silleen joo, mut en yleensä mene silleen ostaa itse. Aina kun mahdollista. Aina kun mahdollista. Ne. Ja milloin sulla on mahdollista juoda alkoholia? Silloin kun mulla on vapaat. Ja kuinka useasti sulla on vapaat? Aika vitu harvoin. Aika harvoin? Joo. Viikosta monta kertaa sulla olisi vapaat? Tyyli 1 päivä viikossa. 1 päivä viikossa? Joo. Ja tänään on se päivä? Ei, nyt mulla on 3 päivää vapaat. Nyt mä oon dokaamassa, mutta mulla on ollut viimeksi vapaata kuin 1,5 kuukautta sitten. Okei, oot sä nyt dokannut 3 päivää putkeen, kun sulla on? No aion vetää, joo, todellakin. 3 päivää putkeen? Joo, helposti. Sä kestät? Joo. Välillä päivittäin ja välillä viikonloppuisin. Aina kun Riippuu miten huonosti menee. Okei, no koet sä, että sulla on alkoholiongelma? Siis ongelmahan alkaa silloin vasta, kun alkoholi loppuu. Okei. Onks tää alkoholiongelma, että sä juot joka viikko? Onko se ongelma? Ei, mutta toi on oikeesti totta. Se alkoholiongelmahan alkaa vasta sit, kun sulta otetaan se viina pois. Eihän sun siihen asti mitään ongelmaa ole. Jos siitä haluu eroa, sit sä otat sen pois ja sit se ongelma alkaa. Fuck. No se riippuu oikeesti siitä, että jos se estää sua tekemässä sun omia juttuja ja saavuttamasta asioita. Se riippuu paljon siitä määrästä ja loppujen lopuksi, jos sä itse hallitset sitä sun juomista, niin se on vaan siitä kiinni. Okei, no tarkalleen voit osata sanoa, että missä raja menee, että se ongelma alkaa. Jos sä pystyt sanoa ei, Joo. niin siinä. Riippuu paljon joo. Jos vetää vähän vittu megasoseita, niin on se sitten ongelma. Mutta jos juo hillitysti, sivistyneesti, tiedätkö, ei mene yli. Okei. Niin sit se on mun mielestä ihan fine. Okei. No, ei se mun mielestä ole vielä ongelma, jos sä Megasoseit. käyt vaikka friendien kanssa joka viikonloppu juot pari. Se tietenkin se, että jos se juominen alkaa olla sitä, että sä et vaan humalaa ja sellaista, että sä haluat olla vaan kännis ja tehdä kaikkea tyhmää, niin sit se alkaa ehkä olla ongelma, että jos sun on pakko vaan juoda, että sulla voi olla hauskaa. Itselläni ei siis ole minkäänlaista kokemusta alkoholista, enkä ole koskaan ymmärtänyt, miksi ihmiset tuntevat pakottavaa tarvetta kuluttaa ainetta, joka on todettu todella terveydelle haitalliseksi ja joka pahimmassa tapauksessa tuhoaa koko elämän. Mulle alkoholin merkitys on rehellisesti sanottuna täys mysteeri. Bruno, mitä alkoholi merkitsee sulle? Epäonnistumista, kaiken pilalle menemistä, mutta silti hyvinvointia ja sitten nollaamista. Minkä takia epäonnistumista? Sen takia, koska silloin kun kaikki menee päin vittuun, niin silloin mä juon. Ja sit kun mä juon, niin kaikki menee päin vittuun. Elikkä onko sulla tällä hetkellä kaikki mennyt päin vittuun? Sen takia sä juot tällä hetkellä? Kyllä. Yleensä jos alkoholi juodaan, niin se on kavereitten kanssa ja vähän hauskan pitoa, niin ehkä se on se iso juttu, mitä se merkitsee. Suomalaisessa kulttuurissahan on hyvin tärkeä tietenkin
Okei. Ja sitähän yritetään purkaa jollain tavalla. Okei. No minkä takia sä juot? Onko se niinku sosiaalisoitumiseen, rentoutumiseen vai minkä niinku takia se on? Sosiaalisissa tapahtumissa. Se tekee mulle hyvä olo. Se tekee sulle hyvä olo. Tekee. Pystyisit sä sit olla sosiaalisissa tapahtumissa niinku ilman alkoholia? Kyllä varmaan, mutta on se rankempaa. Joo. No siis joo, mä oon ollut baarissa ilman alkoholia ja kyllä mun mielestä se on ihan hauskaa. Siinä vaan alkoholissa aina se, että riippuu ihmisestä tietenkin, mutta osa lähtee vähän rajoitteet, niin sit se tuo sellaisen tietynlaisen vapauden, mutta kyllä mun mielestä ilman alkoholia pystyy pitämään hauskaa. Alkoholi on yksi suomalaisen kulttuurin kultaisista tukipilareista. Maamme, joka on tunnetusti sosiaalisesti kyvytön, saa kanssakäymisensä hoidettua alkoholin siivittämänä. Se toimii liukastin aineena jokaisessa yhteisessä menossa, oli sitten kyseessä tavalliset illanistujaiset tai kansalliset juhlapäivät kuten vappu. Alkoholia juodaan kuin saavista. Ulkoapäin tämä näyttää hyvin masentavalta, sillä ihmisten väliset suhteet olisi hyvä muodostaa autenttisella keskustelulla eikä kännisellä mangerruksella. Ja sit kun se tissuttelu on koko ajan läsnä, niin ei mene kauan kun kehittyy riippuvuus, mikä on Suomessa jo aika yleistä. Elikkä sit kun alkoholi loppuu, niin silloin sulla vasta ongelma. Silloin siitä tulee ongelma vasta. Okei. Ja elikkäs tällä hetkellä sä et koe, että sulla on minkäänlaista alkoholiongelmaa? Ei oo, kun mulla on kassillinen juotava. Oho, sulla on aika paljon juotavaa tässä vielä. Joo. Okei, ja kelasit sä niinku juoda nää milloin? Nyt. Nytten? Joo. Siis et sä pysty juoda näin paljon alkoholia? Äijä, mä oon suomalainen. Se, että sä oot suomalainen, ei tarkoita sitä, että sä oot niinku, että sä pystyt juoda kaikkia näitä juomia tässä. Kato, kun meillä on se, missä me ollaan hyviä. Okei. 80% ihmisistä se on tyhmyys, mutta mulla se on juominen. No juot sä ite hillitysti? No en todellakaan. Siis nykyisin joo, mut siis en. Siis mä oon tottunut vetää silleen ihan vitusti. Okei, no eli onko sulla ollut alkoholiongelma joskus? Ei. Ei oo ollut. Mulla on ollut vaan huumeongelma. Sulla on ollut huumeongelma? Joo. Mut sä sanoit, että sä oot juonut niinku ihan vitusti. Joo. Niin sä koet, että se ei ollut sun mielestä? Niin, siis siis silloin kun mä juon, niin mä juon vitusti. Mut mä en juo niinku viikoittain tai silleen. Joo. Mitä sulla on niinku epäonnistunut, että sä oot sit alkanut juomaan? No kaikki. Elämä. Elämä. Enemmänkin sanotaanko parisuhde. Koet sä, että alkoholista on sitten niinku hyötyä? En. Siis sehän on vaan huononta asioita, mutta se tekee hetkellisen helpotuksen. Toiset vetää huumeita, toiset juo alkoholia, toiset hakkaa nyrkkeilysäkkiä, toiset juoksee, toiset menee muihin naisiin. Mä juon. Jos sä vaan haluut sen niinku humalatilan. Äijä siis jotenkin testo äijä. Tai silleen niinku, et... Joo. Niin silloin se on vähän niinku ongelma. Jotenkin niin rehellinen. Okei, no oot sä ite nähnyt sit niinku tällaista toimintaa? No en mä oo ite henkilökohtaisesti nähnyt mitään tällaista. Tietenkin aina kadulla pyörii sellaista on tällaista porukkaa, jolla näkee, että on vähän jotain, mutta ei oo kyllä ite tullut vastaan. Juominen Suomessa ei missään nimessä ole rajattu pelkästään sosiaalisiin tilanteisiin. Maamme hienous on sen masentavat pitkät sekä pimeät talvet ja kulttuurista johtuva yksinäisyys. Alkoholin yhtenä maailmanlaajuisesti helpommista tavoista irrottautua nykyhetkestä on monille nopein pakokeino usein masentavasta todellisuudesta. Alkoholin laaja käyttö pakokeinona juontaa juurensa 1960-luvulla syntyneistä niin kutsutusta märästä sukupolvesta, joka oli sen aikaisen historian kovimpia kuluttajia jo ihan esiteinestä lähtien. Heiltä opittujen tapojen kautta alkoholi on sementoitunut itsensä käden jatkeeksi tiukan paikan tullen. Minkä ikäisen sä oot niinku aloittanut alkoholin juomisen? Eka kertaa mä join 18-vuotiaan vanhoja jatkoja. Aika nuorena kyllä. Aika nuorena. Varmaan 14-15-vuotiaana. 14-15-vuotiaan. Kuului juttu silloin. Se kuuli juttu silloin. Kyllä. No mä oon ekan kerran ottanut alkoholia vasta niinku ysilua vähän ennen lukioa. 16? 15. 15-16? Joo. 15-16. Mä oon ottanut ihan vitun junnun. Tyyli ala-asteella. 6. luokalla. Oikeesti? Joo. Minkä takia sä aloitit noin aikaisin? Tiedätkö, siihen aikaan musta tuntuu, että se oli kaikki vaan aloitti vitun junnun. Se jengi rupesi polttaa vitun junnun, jengi rupesi niinku juomaan vitun junnun. Lama-aika kaikki, en mä tiedä. Miten mieltä sä oot niinku Suomessa, niinku jengi aloittaa just tosi junnun niinku alkoholikäytön? Miten mieltä sä oot tosta? Mun mielestä jokainen tekee mitä tekee. Kohan se mene ongelmaksi asti. Okei. Niinku, jos haluaa pitää hauskaa ja näin, niin se on mun mielestä ihan ok. Niin minkä takia sä aloitit juomaan noin aikaisin? No siis se oli, frendit oli vedellyt, sit mä ajattelin silleen, että no mä aloitin vaan silleen, että mä join muutama. Silleen ihan vaan testailin ja sit sit se vaan lähti. Ei se nyt niinku rajusti lähtenyt ekojen vuosien aikaan, mut kyllä se sit niinku
Ei se nyt vieläkään raju, mutta kyllä sitä nyt juo enemmän kuin silloin. Vaikka haastattelujen perusteella vaikuttaa, että Suomessa aletaan ottamaan alkoholia oikein kunnolla jo todella nuoressa iässä, se ei pidä nykyään enää oikein paikkaansa. Vuodesta 1995 vuoteen 2015 tehtyjen mittausten perusteella nuorten ensikosketus alkoholiin rankasti alaikäisenä on tippunut alle puoleen. Pojilla ja tytöillä lasku on ollut vielä radikaalimpi. Tämän lisäksi tutkimusten perusteella ikä, jolloin ensikosketus alkoholiin otetaan, on myöhäistynyt pikkuhiljaa enemmän ja enemmän vuosien vieriessä. Syitä vähenemiseen on varmasti useita, mutta itse uskon suurimman vaikutuksen tekemään sosiaalinen media, joka mukanaan tuo tietyn tason tarpeettomuuden sosiaalisoinnille. Kuinka kauan nyt sulla on ollut tälleen, että sä oot juonut tälleen, niin että sulla on No sitähän se on. pussillinen alkoholi tässä. Et silleen, et kuinka kauan tää on ollut? No ehkä kuukauden. Kuukauden vasta. Joo. No eikö sulla mitään niinku pelkoa, että sä niinku menisit oikeesti silleen, että tää ois sun jokapäiväinen juttu? Elämä menis kokonaan pilalle alkoholin takia. Ei. Ei oo? Ei. Sulla on hyvä olla? Ei mulla hyvä olla. Alkoholin kanssa? On mulla parempi olla kuin selvinpäin. Elikkä sulla on nyt 3 päivän putki vielä tulossa tästä. Tää on day do. Huomenna mennään 3. päivää. Okei, huomenna vielä 3. päivää. Joo, maanantaista vaan chillataan ja sit tiistain duuniin. Miten sä sit niinku kestät niinku tätä? Miten sun niinku kroppa kestää tällaista niinku liikaa alkoholijuontia nyt? Sille 3 päivän putkeen. Mä oon ollut ihan HC sekakäyttäjä, mun elimistö on tottunut. Ei mulle edes tuu darraa. Sulla ei edes tuu darraa? Ei tuu. Ikinä. Ikinä? Ei. Minkä takia sulla ei tuu darraa? En mä tiedä. Mun elimistö kestää alkoholia. En mä tiedä, ei mulla tuu darraa. Hei, kiitos sulle kun tulit videolle. Sä oot vahva äijä. Tsemppii huomenna sun 3. päivään. Yes, kiitos. Toi on kyllä hullu. Täällä jätkällä oli menossa toka päivä putkeen. Huomenna tulos 3. Ja pakko sanoa, mä tykkäsin ton jätkän asenteesta silleen, että se oli ihan niinku vahvasti, että mä juon alkoholia. Et silleen, että mä en niin useasti mulla ei ole niinku vapaita päiviä. Nyt mulla on vapaa päivä, niin mä dokaan. Rehellinen jätkä. Tsempit sille. Ja mä jotenkin huomaan tässä semmosen jutun, että oikeesti se jotenkin pitää paikkaansa, että moni suomalainen juo sen takia, että ne vois olla enemmän sosiaalisia. Toi kiinnostaa, että miksi se on tolleen, että minkä takia jengi juo, että ne vois sosiaalisoitua. Eiks pysty sosiaalisoitua ilman alkoholia? Koska jos mä pystyn siihen, niin kyllä mä koen, että ihminen, joka juo alkoholia, myös pystyy siihen. Käydään selvittää lisää. Mitä alkoholi merkitsee teille? No, se on välillä sellainen rentoutumisen aihe. Se on niinku kerran 3 vuodessa, niin silloin tulee vedettyä niinku kännit. Rehellisesti. Se jotenkin sanot on ihan vitun testosti. Oi. Rehellisesti 1-3 vuodessa vetää vaan kännit. Siis toi kuulosti siltä, että silloin kun vedetään, niin vittu silloin me vedetään kännit. Mä pakko käydä, mä käyn kuussa. Be right back. Dodi. Riipasi perjantai sellaiset kännit, että lähti puhelin, pankkikortti ja 2 avaimet. No niin. Sinällään merkitsee niinku hauskanpitoa, mutta myös lapsuuden traumoja. Okei. Niinku lapsuuden traumojen takia juo niinku itsensä niinku känniä, et ei tarvi ajatella mitään. Ei ehkä siitä sinällään, mutta että siis se on osa mun lapsuutta, mitä mä oon nähnyt ja kokenut. Mä itse toivoisin, että mä olen parantanut tapani menneestä sukupolvesta, että mä en tee sitä niin kuin oman perheeni sisällä kautta heidän. Että tälleen kun ollaan niinku kaveriporukalla, niin mä juon, mutta en kotona. Pystyykö sit pitää hauskaa niinku ilman alkoholia? Pystyy. Näkisittekö te tänään ittenne vaikka selvinpäin tuolla keikalla? Kyllä mä keikalla itsessään niinku. Et jos juna olisi niinku lyönyt tohon niinku... Mitä kello nyt on? Mä en tiedä mitä kello on. Mutta kuitenkin silleen, että jos mä oon tullut pelkästään kattoo keikkaa, niin mä pystyisin näkemään sen, mutta tää on niin tämmönen arjen irtiotto meille niinku kaikille. Et kyllä se siinä vaiheessa meille suomalaisille on ehkä niin selkärankaa niinku lyöty semmonen, että otetaan vähän olutta. Dena tossa sanois, että joo en mä ota tänään mitään. Kyllä se vähän ihmetyttäis. Olen miettinyt myös, että niinku mun juominen loppuu niinku kokonaan. Siitä tulee vaan paha olo. Monet käyttää monia muita. Hasaa.
mitä muuta nyt käytetäänkään, että pikkasen päästään niinku karkuun arjesta niin sanotusti. Että alkoholi on mulle ehkä nykyään enemmän sitä, että mä en juo sitä niinku hirveitä känniä ja oksena jossain. Mä otan sen muutaman ja pääsen sillä vähän karkuun arkeen. Ja unohan silleen niinku normi veropaskat ja mitä näitä muita on. Että. Joo, no miten? Alkoholin kautta tietenkin. Te ootte tavannut alkoholin kautta? No, periaatteessa. Niin. Mä oon hyvin kiusaantunut kaikkien ihmisten. Mä en tykkää sosiaalisista kontakteista niin kuin selvinpäin yhtään. Okei. En. Mitäs sulla on tää? No se menee jotenkin. Se menee jotenkin, Joo. Se on niinku siinä rajoilla. Joo. Siis mä oon kokeillut tässä viimeisen vuoden sisään, että olen selvinpäin isoissa bileissä. Joo. Se menee ihan ok, mut sit kun jengi alkaa olla kännissä, niin sit loppuu niinku mun ymmärrys. Niin. Sinällään jos päässään niinku jatkamaan tätä hommaa, niin mä en ois varmaan... Joku toisen just on, että musta tuntuu, että Suomessa on oikeesti vaikea löytää jotain yöelämää sun muuta, missä jengi ei jois kännissä. Ja sit sinne niinku selvinpäin kännisten kanssa oleminen on todella vaikeaa. Niinku mä en kestä sitä yhtään itse. Kun se, tiedätkö, se feikkaaminen, se maski, se alkoholin tuoma semmonen boostattu konfidenssi vie niinku kaiken semmosen autenttisuuden siitä. Niin se tuntuu oikeesti, että sä oot yksin, vaikka sä oot seurassa. Siinä ei oo vaan niinku mitään järkeä mun mielestä. Niin sen takia en mä niinku ihmettele tota yhtään, että ihmiset on silleen, että tekee mieli lähteä sosiaalisoitua ja sitten lähtee kaupungille ja siellä on sitä pubia ja siellä on sitä mestaa. Sitten kun siellä kaikki juo, niin sitä helposti itsekin juo. Mä niinku ymmärrän ton. Että se on sit kun sä lopetat juomisen, esimerkiksi mäkin, niin en mä oon hirveästi käynyt missään tuulettomassa tai mitään. Koska ne kaikki on kännissä siellä kuitenkin. Että semmoista selvinpäin autenttista ihmisten kanssa tutustumista on niinku vaikea löytää oikeesti. Se on ihan vitun raskasta se veljeily ja kaikki, tiedät. Se on niinku, ei sitä pysty. On toi dokaaminen vähän nähty juttu ainakin omalla kohdalla, sitä ramppaispäivätöistä mikään. Joo, ei, no kyllä mulla alkoi noin viimeiset kerrat, kun mä kävin niinku dokaamassa, mä muistan sen fiiliksen, että mitä tää on. Ei tää oo oikeesti ehkä ihan niin siistiä. Ja sit siinä on vähän sekin, että sit kun mä dokaan, niin sit mä keskityn vaan siihen dokaamiseen. Ei sitä oikeesti edes keskity niin paljon siihen sosiaalisoitumiseen, että se nyt tulee vähän siinä, että sit pitää vaan, sit se on niinku se pään sekaisin vetäminen on se tärkeä asia. En mä tiedä, ei toi viinan läträäminen oikeesti. Siis, kyllä sillä pitää niinku keksimällä keksiä, että siitä löytää jotain hyvää. Sitten kun sä oot jotenkin päässyt siitä irti siitä kaikesta, mikä siihen liittyy. Niistä kaveriporukoista, niistä kavereista, jotka dokaa, niistä mestoista, missä dokataan. Niistä mestoista, missä meet, missä kulutetaan paljon alkoholia. Et sit kun niitä ei oo sun elämässä enää, niin se on jotenkin vaikea löytää sitä, että no nyt mä lähden dokaan. Mutta oikeasti tosi usein niin sekin, että ihmiset menee johonkin keikalle tai jotain, niin se ei oikeasti ole se keikka. Se ei ole ne ihmiset, se keikka, se musiikki, vaan se on se viina, mitä sä vedät. Mä oon tehnyt sitä kans. Mä oon mennyt johonkin ihan random keikoille, mihin mä en olisi ikinä mennyt selvinpäin, mutta tiedätkö, no joo, kai siitä voi nauttia, kun sä oot kännis kavereitten kanssa. Ja joo, kyllä se onkin ihan hauskaa, mutta omalla tavallaan, tiedätkö, mä tajusin joskus, kun mä olin dokaamassa, niin mä tajusin ton, että tää on nyt vaan siistiä, koska meillä on pää vähän sekaisin. Niin en mä tiedä. Ei se vaan. En mä mikään totaali kieltäytyä tai absolutisti ole. Kyllä mä nyt varmaan tuun kännis joskus elämässäni ole. Mä niinku sitä. Kyllä se aika joku siisti juttu pitää olla ja se viina pitää sopia siihen hyvin. Koskaan puhunut teille, ellei mä ois nyt vähän humalassa. Oikeesti? No koska, niin kuin äsken sanoin, niin sosiaalinen kontakti mulle selvinpäin niin on vaikeeta. Piti vielä sanoa tästä se, että toi on niinku tosi huono, jos sä rakennat sun elämään semmosia asioita, jotka toimii vaan alkoholin alaisena. Koska silloin sä rakennat sen sun elämän sen alkoholin ympärille. Just esimerkiksi tääkin äijä. Että toi kuulostaa mun mielestä oikeasti vähän surulliselta. Eikä mä oo niinku mikään dumaa sitä äijää. Tiedätkö, se saa tehdä mitä se haluaa ja niinku homma toimii ja varmaan niinku vitu rento kuitenkin silleen, että sanotaan, että jos sulla on joku sosiaalisten tilanteiden pelko tai en mä tiedä niinku mikä tuolla äijällä on. Eikä sille nyt olisi niin väliä. Mutta se, että sä löydät siihen jonkun, se on ihan fine. Mutta mä en henkilökohtaisesti itse halua rakentaa mitään sen ympärille, että siinä olisi alkoholi. En kaverisuhteit, en parisuhteit, en tekemistä, en mitään. Se on täysin joku bonus johonkin. Ja ylipäätään niin kuin joten, mä en tiedä, mulla on jotenkin semmoinen, niin kuin, että
Mä en halua juosta karkuun mitään elämässä. Mutta se tekee elämästä oikeasti vähän vaikeampaa omalla tavallaan. Vähän niin kuin pitää itteensä niin kuin kurinalaisena ja valita niitä hyviä juttuja siihen polulle. Niin, mutta se on niinku... Näin se on basicki. Tää on jotenkin tosi hullua ajatella, miten alkoholi niinku vaikuttaa ihmisiin. Et sille se tekee ihan eri persoonan joillekin ihmisille kokonaan. Tuossa oli äsken jätkä, joka sanoi, että se ei olisi pystynyt käydä meidän kanssa keskustelua ilman, että se olisi juonut alkoholia. Se, että sulla on kiusallinen olo, se on niinku ihan luonnollinen juttu. Ja se, että sä pakenet sillä, että sä niinku alat vaan juomaan alkoholia, niin sit sun ongelma vaan jatkuu aina. Tämä ilmiö onkin se, joka tutkiskelmieni perusteella saattaa olla osasyinen Suomen antisosiaaliselle kulttuurille. Ihmiset välttyvät kiusallisilta sosiaalisilta tilanteilta täysin turruttamalla itsensä alkoholilla, joten tapaamisesta ei kerry minkäänlaista osaamista. Ihmisten arjessa taas, kun selvinpäin oleminen on vaadittua, kanssakäymisen kiusallisuutta ei ole opittu pois, eikä sitä voi tukahduttaa, jolloin sitä vältellään. Alkoholi ja sitä ympäröivä kulutuskulttuuri ovat kuitenkin täysin erilaisia nuorten keskuudessa, joten seuraavaksi suuntasin ottamaan haastattelun reilusti nuorempaa kansaa Helsingin yöelämästä. Mikä sun nimi on? Miska Leikman. Jimi. Baggy. Arni. Mä oon Rene Vanjomäki. Mitäs alkoholi merkitsee sulle? No se on lähinnä vaan semmonen satunnainen hauskanpito tavallaan elementti. Mä oon itse urheilija, niin sitä ei voi liikaa nauttia, ettei mene ura, niin se on silloin tällöin. No ei se loppujen lopuksi merkitse yhtään mitään, että se on vaan niinku... Se on vaan silloin kun aikaa hauskanpito, niin silloin se vaan merkitsee. Joo, ei merkitse mitään, tänään 18. Onks täytit tänään 18? Joo, tänään. Okei, no milloin sä oot alkanut juomaan alkoholia, koska nimittäin mä näen sulla tänään... Ai sä aloit tänään juomaan eka kertaa? Just tänään. Ensimmäistä kertaa ikinä? Joo. Äijä on pitänyt siitä kiinni, aika moni aloittanut tosi nuorena. Joo, pitää kunnioittaa vanhempia. Mitä alkoholi merkitsee? No, mä ryyppään viikonloppuisin. Sä ryyppäät viikonloppuisin? Joo. Minkä takia sä ryyppäät viikonloppuisin? Se on hauskaa ajanvietettä. Hauskaa ajanvietettä? Joo. Hauskanpitoa ja ystäviä. Hauskanpitoa ja ystäviä? Juu, se yhdistää ihmisiä hyviä. Okei, no pystyisit sä mennä itse baariin ilman, että sä niinku joist alkoholia? Joo, kyllä pystyy. Mä oon mennyt monestikin ilman. Mä oon mennyt autolla monesti baariin. Ei siinä ole mitään ongelmaa, mutta se vaan tuo sen pienen kiksin siihen. Missä kohtaa sun... Tämä on kyllä oikeasti siis omalla tavallaan suomalaisena nuorena, niin sä voit jäädä aika yksinäiseksi, jos et sä dokaa. Se on aika sääli. Semmosia paikkoja, missä sosiaalisoidutaan jotenkin paljon. Tiedätkö, että kun toi kuuluu jotenkin niin, ja ei se ole pelkästään Suomessakaan. Toi, että niin lähdetään ulos. Se ei ole kyllä niin helppo. Se ei ole jotenkin semmonen palkinto sitten, että no niin sä et tunge ittees alkoholiin, niin sä saat instana jonkun palkinnon ja paremman elämä. Se voi oikeasti loppupeleissä olla, että sä vaivut semmoseen niinku vitupahaa yksinäisyyteen. Mun mielestä alkaa niinku alkoholiongelma. Et silleen, onks viikoittainen käyttö alkoholiongelma jo, vai onko se vaan hauska pito? Hyvä kysymys. Silloin kun pystyt myöntämään, että sulla on alkoholiongelma. Silloin kun sä oot silleen, että mun pitäisi lopettaa TMS tämmöstä, niin silloin sulla on alkoholiongelma. Mun mielestä se voi olla jo ongelma, jos se käy viikoittain. Mutta jos on, tietsä, että sä menet viikonloppuisin yhdelle, ei se ole välttämättä vielä ongelma. Okay. Tai että jos sä käyt kerran viikossa saunassa ja otat yhden bisse, ei se ole ongelma. Jos sä tiedät, sä vedät pään täyteen joka viikko, sit se voi olla jo ongelma. No ehkä siinä vaiheessa, kun sun kädet tärisee siitä, että sä tarvitset alkoholia, niin siinä vaiheessa on alkoholiongelma. Okei, no mitä sä koet itse? Onko sul alkoholiongelma? Kun sanoit, että sä juot joka viikonloppu. No en mä juo joka viikonloppu, mutta usein viikonloppuisin. Mitäs sä, kui aktiivisesti sä sit juot alkoholia? No mä täytin tossa pari viikkoa 18, niin mä olisin käydä nyt eka kertaa baarissa. Tää on varmasti ensimmäinen tämän vuoden viimeinen, että Tämän viikon, päivä, tunnin viimeinen dokaus. Tunnin päästä dokataan taas ja sitten seuraava dokataan. Jätkät on niinku just täyttänyt 18, haluu vähän silleen, että sä nauttii tälleen, sen takia te ootte nyt tälleen tänään ulkona. Kyllä. Näyttäisi siltä, että nuorten alkoholin käytön henki on hyvin erilaista ja reilusti hillitympää kuin vanhemman sukupolven. Siinä missä vanhempien syissä on laajempaa kirjoja kuten ongelmien kanssa kamppailu ja arjesta irti ottaminen, nuorempi sukupolvi juo lähinnä vain sosialisoitumisen merkeissä. Mukana oli tietenkin hitusen ryhmäpainetta, mutta nauttiminen itsessään ei tuntunut pakotetulta eikä useilla missään nimessä viikoittaiselta. Mutta me kaikki tiedetään, jos siihen makuun pääsee tosi nuorena, niin siitä voi tulla tosi vaikea päästää irti. Tästä syystä olen matkustanut haastattelemaan ex-rankan tason alkoholistia Arttu Ylitaloa.
Mutta siis kun toikin on oikeesti siis, sen ei tarvi olla alkoholiongelma, just niinku nuorena tommonen, et sä opit ton. Mut siinä on just se, että se sun sosiaalisoituminen sit kuitenkin aina tapahtuu se alkoholin alasena. Et siitä ei välttämättä tule ongelmaa ja se voi olla tiedätkö, kerran kuukaudessa tai 2 kertaa kuussa tai mitä ikinä. Mut se sun sosiaalinen skilli, silti silloin nuoren joskus 18-vuotiaan, kun aletaan käymään baarissa, niin se koostuu niistä baarireissuista. Silloin sä oot niiden kavereitten kanssa, silloin sä näet niitä mimmejä, silloin sä käyt ne sosiaaliset jutut. Ja vaikka se olisi niinku harvoin, niin saattaa olla, että sit sun elämä vähän niinku ulkopuolella on tosi semmoista niinku, tiedät sä, sisäänpäin suuntautunut. Että sä aina odotat sitä hetkeä, että sä lähdet dokaamaan ja sit sä pääset, tiedät sä, sit sä näet niitä mimmejä, ketä sä pokailet, ja sit sä näet niitä frendejä, ja sit sä avaudut niitten kanssa ja juttelet elämästä. Koska mä pystyn ehkä olemaan vähän silleen, että toi on vähän minä. Et mä oon tosi introvertti ihminen ollut silloin nuorena. Mä en oikein ikinä niinku, mä duunasin vaan mun omiin juttuihin, ja mulla oli mun läheiset niinku pari semmoista ystävää, kenen kanssa mä nyt oli silleen paita ja perse. Mutta niinku sen ulkopuolella mun sosiaaliset jutut oli niinku tosi vähäisiä. Kunnes sit mä menin ulos. Sit siellä oli aina vähän sitä mimmien naurattamista ja tiedätkö, ihmisiin tutustumista ja oli silleen, että joo, tää on ihan siistiä. Mut sit seuraavan päivän tuli se krapula ja sit sä jatkoit siellä sun omassa kuplas olemista. Niin se on just se, mun mielestä Keina on sanonut hyvin tuossa aikaisemmin, että sieltä ei oikeasti jää mitään expaa. Se, että sä oot kännissä, niin se ei tuu selvinpäin sulle, niinku koskaan. Mun mielestä niinku oikeastaan juuri yhtään. Et ne sun niinku sosiaaliset kanssakäymiset silti selvinpäin, vaikka sä olisit kuinka jauhanut jonkun. Se on niinku XP wastea. Et vaikka sä olisit kuinka jauhanut kännissä, tiedätkö, jotain hyviä keskusteluja, jotenkin täysin tuntemattomia ihmisten kanssa, niin ihan yhtä pahalta ne tuntuu silloin selvinpäin. Siis ja niinku ylipäätään toi, että tosta dokaamisesta niinku harvoin jää mitään käteen. Kaikki ihmissuhteet, mitä sä niin kuin solmit kännis jossain baarissa, niin kuin oli ne sitten niin kuin romanttisia suhteita tai niin kuin mitä tahansa suhteet, niin se on ihan nopaheittoa, että mitä se on sitten selvinpäin. Ja kyllä siis niin monta kertaa, että sä oot tutustunut johonkin porukkaan jossain baarissa, että ootte mennyt samaa mestaa yöksi, sä heräät sieltä, sä oot silleen, että pitää vittua nää äijät ja muijat, on mä haluu helvettiä täältä. Et sä juttelet niitten kanssa selvinpäin 2 sanaa, niin sä oot vaan silleen, että oliks mä näittenkaan niinku koko eilisen illan, mitä vittua mä haluun pois täältä. Niin se on oikeesti vaan silleen sääli, kuinka monella nuorellakin varmaan on semmoinen fiilis, että ne on tosi sosiaalisia ja niillä on tosi sosiaalinen elämä, kun ne käy niinku dokaamassa. Ja tiedät sä ulkona, koska mä kuvittelin itestä silleen, että mä oon tosi menevä ja kuitenkin ja supliikki kaveri. Tiedät sä? Vaikka todellisuudessa ei mulla ollut niinku hirveästi mitään expaa silleen sosiaalisista meiningeistä. Turhat baarireissut olisi hyvä jättää väliin, mutta on tarpeeksi addiktoitunut alkoholiin, ettei osaa kieltäytyä, kun friendien kanssa menee juomaan. Ekat 2 jees, mutta sitten alkaa tulee huppelis, niin suuri osa illasta menee päin persät. Seuraavan päivä onkin morkki, se ostaa alkoholin vaikutuksen alaisena, ahdistus on tyyliin 10. Tiedosta, miten tulee menee, millaisia vaikutuksia saa aikaan, mutta ei osaa lopettaa ajoissa. Joo, siis eikö sulla vaan ollut tossa itellä? Mulla oli itellä toi sama vähän. Että aina se meni tuolla samalla kaavalla. Sitten niinku noi loppudokausreissut. Että oli silleen, että se voi olla ihan hyväkin porukka, mutta se ei enää vaan niinku lähtenyt. Se tuntui vaan niin teennäiseltä, semmoiselta. Ei vaan natsannut. Mutta se on just paha, kun sä oot rakentanut sen sun ympärillä olevan elämän, sen alkoholin ympärille jollain tavalla, niin sit se siitä on vaikea päästä irti, se on ymmärrettävää. Teenani on ymmärtää alkoholistin ajatusmaailmaa, missä jokaista päätöstä ohjaa seuraavan paukun tarve. Sä olit ennen alkoholisti ja sulla oli tosi aktiivinen elämäntyyli juhlimisen ja alkoholin parissa. Ja mä just halusin ottaa sut tähän just sen takia, että mä pääsin niinku kuulee niinku millaista se oli niinku olla alkoholistin. Ja mä kiinnostaa tosi paljon, että mistä niinku alkoi tää koko juttu. Miten susta tuli alkoholisti ja milloin sä aloit niinku juomaan alkoholia? No mä aloitin tosi nuorena. Dokaa. Ehkä kaikki vähän selittelee sitä nuoruuden niinku juomista just sillä, että se kuuluu siihen ikään ja se kuuluu siihen asiaan ja kaikki kaverit juo ja se niinku, kyllähän se tulee tosi paljon tästä meidän myöskin kulttuurista, että kun sä täytät 18, niin ootat, että pääset baariin ja sit niin kun ajattelet, että nyt mä oon aikuinen ja tää elämä alkaa tästä ja tavallaan kaikki juhliminen liittyy siihen. Miten sä näet tämän asian? Miksi Suomessa aloitetaan niin nuoren se juominen? Mä ehkä näen sen silleen, että me kuitenkin ollaan aika ujoja ja alkoholi sitten vapauttaa, rentouttaa, tekee sosiaalisemmaksi.
että se on helpompaa olla sosiaalisempi, kun sä oot kännissä. On kiinnostavaa huomata, miten Arttu 5 vuoden rankan aktiivikäyttökokemuksensa perusteella päätyy samoihin lopputuloksiin kuin tavallinen hupikäyttäjä kadulla. Ikään kuin jokainen alkoholia nauttiva sisäistäisi muutaman universaalin faktan alkoholiin liittyen ilman, että niistä puhutaan. No millaista toi sun juominen oli? Liittyykö sun juominen just tohon, että sä pääsit sosiaalisoitumaan niinku ihmisten niinku ilmoille ja pääsit vaan keskustelemaan vapaasti jengin kanssa? Vai millaista niinku sun juominen sit niinku oli? Joo, no mä käytin niinku alkoholia ihan joka tilanteeseen, eli juhlimiseen, mutta myöskin siihen niinku mun vaikeisiin tilanteisiin. Ja kun mua ahdisti, niin sit mä otin vaikka lasin viiniä, niin se ahdistus laantui sit hetkeksi. Kuin niinku aktiivista sun juominen oli? No siis, mulla oli enemmän sellaisia päiviä, kun mä join, kuin että mä olisin ollut selvä. Oikeesti? Joo. Mikä oli sun niinku ensimmäinen hetki, kun sä niinku tajusit, okei, että mä nyt juon alkoholin vaan mun ongelmien takia, että ei ole enää niinku hauskanpidosta kiinni? No mä sanoisin, että se ehkä vika vuosi, kun mä vielä join, niin mä tajusin, että tää ei ole enää normaalia. Mä seurustelin vielä silloin. Okay. Ja mun kumppani meni nukkuu. Ja sit kun se oli nukahtanut, niin mä kävin niinku meidän kaapilta hakee juotavaa ja dokasin yksin. Istuin sohvalla, katsoin telkkaria ja join. Normalisoitu tai ei, olen huomannut, että suomalaisessa kulttuurissa alkoholin juomista yhteisten... Joo, mutta tiedätkö, kun toikin on niinku hullua, että kun se sanoo sen tossa kontekstissa, niin toi kuulostaa siltä, että okei, toi on legit ongelma. Mut kuinka moni saa ton kuulostaa semmoiselta, että se on ihan normaalia? Tiedätkö, joo, muija meni tossa nukkuun, niin meni pari bisseä ja istuin koneella vaan. Niin että se saattaa kuulostaa semmoiselta. Samaan aikaan toi konteksti voi kuulostaa tosi harmittomalta, mutta samaan aikaan niinku oikeesti ongelmalta. Et oikeesti sekin, että vedän pari bisseä nyt ja katon NRIä, niin se voi olla maailman harmittomin asia, mutta se voi olla myös ongelma. Mut sitä ei tiedä kukaan muu kuin sä itse. No en mä tiedä, onko se placebo-efekti. Kyllä nyt alkoholi niinku, kyllä se laskee ahdistusti tollasta. Kyllä se on niinku ihan oikea efekti, mutta se tulee vaan kahta kauheammin backiin. Eikä se niinku... Se on vähän se oireen hoitamista. Mä eikin oikein tykkään niinku hoitaa oireita. Et jos mulla tulee joku, tai tiedätkö, että mieluummin mä niinku hoidan juuri syytä. Tiedätkö, että mulla on pääkipeä, niin mä otan burana. Niin ei, mä mietin mieluummin, että miksi mulla on pääkipeä. Olis mä juonut vettä, olis mä safkannut, mikä meininki. Mut sen takia toi viina on niin helppo ja hyvä siihen, koska se on vähän kuin burana. Sua ahistaa, saatat sen lasin punkkuun, niin kyllä se rentouttaa. Ei ole normaalia, että vetää muuten vaan pari bisseä jatkuvasti. Siis ei ole munkaan mielestä. Ei ole munkaan mielestä. Kyllä se on mun mielestä alkoholismia, jonkun tason alkoholismia sekin. Jos se on niinku jatkuvaa ja rutiinin omasta, niin se on ihan sama, onko se 1 annos vai 2 annosta tai mitä ikinä. Jos se on liitännäinen johonkin asiaan silleen rutiininomaisesti jatkuvasti, niin sit se on niinku, se on siinä. Juhlien tai ulosmenemisten ulkopuolella pidetään joko kehuskelun aiheena tai täysin tabuna. Ilmaisutapa on täysin riippuvainen, millaisissa piireissä ja ikäryhmissä liikutaan. Oliko sun semmonen suhde alkoholin kanssa, että ihan sama mikä päivä viikosta, niin sä vaan päätit yhtäkkiä ottaa kaljan käteen ja joit? Joo, tiedätkö, mä jo töissä mietin työpäivän aikana, että niinku, jes, että kohta työpäivä päättyy, että mä pääsen tyyliin kaupan kautta hakemaan vaikka sixpackin kaljaa ja pääsen kotiin rentoutumaan. Toi on aika hullu, jos niinku töissä jo silleen niinku miettii, koska kyllä tossa vaiheessa mä ite näen, että Mä oon kertonut joskus aikaisemmin, että mä sanoin nopeaa tähän, että mä olin tommosessa samanlaisessa tilanteessa. Silloin kun mä olin työharjoittelussa Töölössä semmosessa ravintolassa kautta safkapaikassa kuin Favela. Mä tein siellä iltavuoroa ja mä pari kertaa jäin istumaan. Ne oli ollut siinä monia vuosia duunissa ja ne jäi aina istua sit duunipäivän jälkeen. Mun loppui joskus 11-12 aikaa aina. Ne jäi aina istua bisselle siihen. Mäkin jäin sit niinku niitten kaa, kun se kuului siihen, joten siihen meininkiin. Mä aloin niinku ottaa punaviiniä siinä. Mä olin 16 senttiä punaviiniä. Ja mä tajusin, että mä teen sitä koko ajan. Sitten mä niinku just toi sama oli mulla. Että mä tajusin sen, että jossain vaiheessa niitten duunipäivän aikaa mä kelasin, että no enää pari tuntia, niin mä pääsen tohon tiskille istuun ja juomaan sen 16 senttiä viiniä. Se ei tarvi olla oikeasti iso juttu. Se ei tarvi niinku, se aika nopeasti muodostuu. Se joku tapa sille, joka on jo ongelma, joka vaatii sulta jo niinku tosi paljon henkistä kanttia jättää se pois. Se lähtee tosi nopeasti.
Tuossa vaiheessa se on jo silleen ongelma. Ja musta tuntuu niinku, että monella ihmisellä Suomessa on semmonen lievä alkoholiongelma, mutta siitä ei puhuta, koska se on jotenkin niinku normalisoitu täällä. Usein alkoholismin syövereistä karkaaminen on vaikeaa juuri sen yksinäisyyden takia. Ystäväsi nimittäin... Joo, siis kyllä toi alkoholi on, sitä jotenkin puolustellaan. Se on jännä kyllä. Että kyllä ihmiset pystyy sanoa, että joo, että kyllä mä oon koukussa vähän näihin energiajuomiin addiktoituneet. Pakko saada Red Bulli niinku ennen koulupäivää tai jotain. Eikä siinä ole niinku mitään. Mut sit kun se on, että kyllä mä oon addiktoitunut tähän bisseen vähän, että pakko vetää aina yksi saunabisse. Mut mitä pahaa siinä on sanoa, niinku, että kyllä mä oon addiktoitunut bisseen, että mun on pakko niinku saunassa vetää aina bisse. Miksi sitä voi niinku sanoa sillä? Mikä siinä on niin paha? Tai niinku, että kyllä mä oon addiktoitunut tähän bisseen, että mun on pakko tissutella, kun mä istun tässä koneen välillä. Usein ovat ympärilläsi vain sen takia, että jaatte yhteisen kiinnostuksen alkoholia kohtaan, joka yhdistää teitä. Lopettamisen matkalla heidän tippuessa pois tie voi olla erittäin vaikeaa, joten oli hieno kuulla, että Arttu oli onnistunut pitämään ystävänsä edelleen koossa. Mutta haluaisin vielä tietää, miltä Artun suhde alkoholiin näyttää nykyään, kun hän ei ole sen kanssa missään tekemisissä. Onko edelleen kaihuuta menneeseen vai onko päätös ollut ylivoimaisesti positiivinen? Miten sä tänä päivän näet kaiken alkoholin juomisen ja tälleen, nyt kun sä oot ulkopuolella? Et miten sä näet kaikki nämä asiat? Oot sä esimerkiksi käynyt baareissa ja millainen fiilis sulla on ollut, vaikka jos sä oot ollut jossain baareissa? Et miten sä oot kattonut ulkopuolelta koko tämän asian? Silloin kun mä lopetin, mulle oli tosi tärkeää, että mä haluan jatkaa sitä baarissa käymistä, koska mä ajattelin, että se on myös osa mua. Se oli vähän osa mun identiteettiä, että mä oon semmonen bilettäjä ja tää biletys on nyt se mun harrastus, mistä mä tykkään. Niin mulla oli tosi tärkeää, että mä jatkan sitä ja mä jatkoin sitä selvinpäin. Mut mä voin sanoa, että se innostus vähän laski sit, koska sit mun myöskin mielenkiinnon kohteet muuttu aika paljon siitä. Niin oho, mikä siitä tulee käy? Juurikaan baareissa, koska mä koen, että en mä oikein saa siitä mitään. Mikä on sit sun... Mut totahan käytetään siis esimerkiksi videopeleissäkin. Ihmiset ei hokaa, että ne on kasvanut ulos videopeleistä, niin niiden on pakko pelaa niitä videopelejä kännissä. Ihan sama mikä. Videopelit on varmaan oikeasti heti kakkosena ton sosiaalisoitumisen jälkeen. Mun mielestä minkä takia ihmiset kuluttaa alkoholia. Mulla on oikeesti jotenkin semmonen fiilis, että no ei ehkä kakkosen, mutta mä oon kuullut tosi paljon jengiä, jotka pelaa ja juo bissejä. Mut se on ihan sama kuin baaris sama kuin baarissa käymistä, sama kuin baarissa kävisi. Mutta on siis mullekin ehdoteltu ihan sika paljon, kun mun on välillä ollut vaikea nauttia videopeleistä, se on huomattu tästä striimistä, niin ihan helvetin usein jengi on mulle silleen, että Kiri, pitäisikö sun juo pari bissää, otat vähän iisimmin. No nuuskaa, tai siis näin niksasäkkeihin mä oon ollut kyllä, mä oon erittäin koukussa. Erittäin vahva addiktio noihin. Röökiäkin mä oon joskus polttanut, mutta en enää. Kofeini ja nikotiini on tosi pahoin. Vinkki vaikka ihmisille, ketä tällä hetkellä ei ehkä tiedosta kunnolla, että niillä on alkoholiongelma. No siis sen pitää lähteä susta itestä. Tavallaan, että sun ite pitää huomata ne merkit. Että onko sulla oikeasti kivaa? Tuoks tää oikeasti sun elämään iloa? Jos se alkoholi on sulle väline siihen, että sä pystyt olla vaikka itses kanssa, niin kyllä se on silloin ongelma. Kyllä sun pitäisi pystyä olla itses kanssa ilman sitä alkoholia. Kyllä sun pitäisi pystyä juttelemaan ihmisille ilman alkoholia. Kuinka kauan sä nyt oot ollut ilman alkoholia? Nyt mä oon ollut kohta 3 vuotta. Ja sä et oo tippaakaan? En. Ei yhtään? No, elämäni parasta aikaa. Kiitos sulle Arttu tosi paljon. Kiitos. Tää oli tässä. Joo. Kiitos paljon Arttu. Kiitos. Okei, se mitä mä oon nyt ymmärtänyt tähän asti, kun mä oon tutkiskellut tätä aihetta, niin suomalaiset juo alkoholia hauskanpidon takia tai sosiaalisoitumisen takia, joka on ihan ymmärrettävää, mut sit samalla mulla taas herää vähän kysymysmerkkejä tosta, että miksi aina kun sä haluat sosiaalisoitua, sä juot alkoholia? Että miksi et voi sosiaalisoitua ilman alkoholia? Että miksi et vaikka treenaa sitä? Että se on ollut mulle yksi iso kysymysmerkki tässä nyt kun mä oon tutkinut tätä aihetta. Ja mä vähän ymmärrän, mut sit mä huomaan, että tässä on tämmönen pieni ongelma, mitä ei haluta korjaa. Ja myös jotenkin tuntuu, että alkoholi on läsnä tässä meidän yhteiskunnassa joka puolella. Et ihan sama minne sä meet, mihin tapahtumaan sä meet, niin kaikki jotenkin liitetään aina alkoholin juomiseen. Ja musta tuntuu, että luo jonkinlaista painetta tietyille ihmisille. Ja myös voi olla, että te ketä katsotte, te ootte alkanut juomaan vaan sen takia, koska muutkin on juonut. Mä ymmärrän, mutta samalla mä en ymmärrä, koska mä en ite juo alkoholia.
Mut anyways, tää on tosi mielenkiintoinen aihe. Tästä voisi oikeasti tehdä jonkun 5 tunnin dokkarin. Mutta tähän loppuun mua kiinnostaa tosi paljon tää. Jos sä juot alkoholia, niin minkä takia sä juot alkoholia? Kommentoi toi alas ja mä tuun lukee kaikkien kommentit. Kiitos kun pääsit tähän asti ja tää oli tässä. Oli hyvä video. Ihan niinku tuotannollisestikin. Todella hyvin tuotettu video. Hyvä keinaa, hyvä meininki. Ja kun tässä oli se, mistä mä tykkään, on niinku selkeä semmonen oikeesti kiinnostus tähän aiheeseen. Että se, että tehdään joku video vaan sen takia, koska se on hyvä video. Tietenkin sä mietit tolleen myös. Mutta että sulla on kiinnostus sitä aiheet kohtaan, niin se tekee kontentistakin paljon mielenkiintoisempaa. Mut joo, kysymys tuli loppuun, niin en juo alkoholia itse. En juo. Mut toi on Unbe, sä oot tosi ihan oikees ja mä niinku ymmärrän tota kans. Et kuinka se on niinku kulttuuriin, suomalaiseen kulttuuriin jämähtänyt tapa, toi alkoholi. Ja sit just se, että jos sä teet viikot niinku rankkaa duunia, niin sit sä haluut jotenkin se, että sä niinku rakennat sosiaalisen elämän ja harrastuksia ja kaikkia muita sen duunin päälle, niin kun, mihin ei liity millään tavalla juhliminen tai alkoholi, niin se ei oikeasti ole niin helppoa. Että se, että pelkästään sä et vaan niinku dokaa, niin et sä saa siitä välttämättä mitään palkintoa. Mutta pitkällä tähtäimellä se on niinku mun mielestä henkilökohtaisesti parempi tapa. Mikä on sun mielipide kannabiksesta? En mä oikein tiedä. Mä näen sen oikeasti vähän samalla tavalla kuin viinan kuitenkin. Sitten niinku loppupeleissä. Kaikki tommoset päihteet, niin ne juontaa juurensa jostain. Itellä on vähän se, että niinku haluais nauttia tästä elämästä ilman, että siihen tarvitsisi ottaa mitään. Mut sepä se Unbe sit on just, että sit kun sä saat rakennettua niitä juttuja, niin ne tuntuu oikeasti paljon paremmalta kuin se, että sä meet juhlimaan sinne alkoholin kanssa sinne viikonloppuna. Mut toi on paha, mä niinku ymmärrän, koska mä oon ite ollut se nuori, joka käy tyyliin joka viikonloppu. Mulla oli se vaihe elämässä 18-jotain. Mä kävin niinku itekin tosi paljon. En mä ikinä ollut semmonen dokaaja kyllä. Mut oli se vaihe, että kaikki kaverit kävi ja se kuului siihen. Se oli kyllä aika nopea semmonen. Niin kyllä sä sit niinku, kun sä löydät sitä omaa reittiä ja omia mielenkiinnon kohteita, niin ei sitä viinaakaan tee niin paljon mieli. Kyllä se on siis nyytikaa tolleen, just mä ehkä koetin sitä jotenkin sanoa, mutta mä en saanut nyt niinku sanottua. Sisäänrakennettu palkitsemisen tarve ihmisille, nopea dopamiini, helpon ja mukavan perään juokseminen, joka on niinku ihan normaalia ja ihan hyväkin olla. No itse asiassa niin nyt mä oon hengannut niinku oikeastaan viime vuosinakin tosi paljon vähemmän mun friendien kanssa, mutta se ei niinku liity alkoholiin millään tavalla. Et mä oon siitä ollut blessed, minkä takia mulla ei varmaan ikinä ollutkaan semmoista hirveätä tarvetta niin lähteä dokailemaan sosiaalisten juttujen takia, kun mulla on ollut niin hyvät läheiset ystävät koko mun elämän. Mutta en mä tiedä, nyt on pari viimeistä vuotta ollut vähän semmoista, että kai siinä on vähän aikuistutaan tässä iässä, niin hengaillut paljon vähemmän. En mä lähde kyllä tyhjille. Niin, no kun siis just nimenomaan pöyhöt toi. Just nimenomaan, niin toi on ihan ymmärrettävää. Niin, mitä sä keksit sitten? Ei se niin helppoa oikeesti. Kyllä se valtaosa niistä nuorista, niin ne tykkää käydä vähän juhlistamassa. Ja viikot ollaan koulussa tai jossain duunissa. Ja sitten viikonloppu halutaan niinku oikeesti pitää niinku kunnolla hauskaa, kun on ollut niin vitu perseestä se viikko siellä koulussa tai duunissa. Mut ne on niitä valintoja. Sen mä voin sanoa, että ei siitä juhlimisesta kyllä ihan hirveästi mitään käteen jää. Niinku itellä ainakaan jäänyt. Että kyllä mulla on jäänyt niinku paljon enemmän käteen esimerkiksi, kun mä oon tämän striimaamisen aloittanut. Ja ylipäätään kaikista muista harrastuksista, mitä on tehnyt. Et ei mulla ihan hirveästi tuu mieleen semmosia niinku dokausreissuja, jotka oli niinku ikimuistoisia. Et kyllä ne on aika samalla kaavalla semmoista jotain hörvellystä aina. Mut se on mun mielestä niinku Unbe sellaisessakin tilanteessa se on parempi katsoa sitä seinää. Et sepä se just niinku... Mun on pakko hakea laturi. Ihan sekka. Missä helvetissä mun laturi on vittu? Mut siis niinku... Tossa on mun mielestä niinku hyvä keskustelun aihe se, että tiedätkö, tällaisen samanlaisen videon voisi tehdä mun mielestä niinku puhelimen käytöstä. Puhelimen käyttö on mun mielestä vielä niinku pahempi. Et siitä voisi puhua mun mielestä vielä niinku vakavemmin kuin tästä alkoholista. Musta tuntuu, että alkoholi ei ole niin paha. Semmonen jotenkin meidän identiteetin ryöstäjä, että sä aina kun sulla on vähänkin tylsää, saatat sen puhelimen käteen. Ja sä et koskaan opi hallitsemaan niin kuin luonnollisilla tavoilla sun tylsyyttä.
tiedätkö, se, että ihmisillä on tylsää, ne ottaa bissepullon käteen, niin se on niinku paljon epätodennäköisempää, että me voidaan niinku puhua siitä, että ihmisillä tulee tylsää, ne ottaa puhelimen käteen. Ja mä oon ihan samassa niinku junassa. Että se, että kuinka pahasti me ollaan niinku hävitetty, että ketä me ees ollaan, kun pienikin vitun tylsyys aiheuttaa älyttömän ahdistusreaktion. Ja siihen niin kun nopea lievitys on se, että me otetaan puhelin käteen. Ja meillä tulee se fiilis, että me ollaan taas osa jotain. Että se, että kun sulla tulee tylsää ja sua ahistaa, niin meidänhän pitäisi niinku oppia katsoa seinää. Koska siis toi on yksi semmonen, mä katsoin sen yhden podcastin, mä en muista se ajan nimeä, mutta se puhuu siitä, että ihmiset on hävittänyt semmoisen lapsen mielisyytensä. Että tiedätkö, muksu, se laitetaan niinku, se laitetaan se huoneeseen ja ollaan silleen, että keksi jotain. Niin eka se vittu räyhää ja huutaa ja on silleen, äiti, anna mun lelu, anna mä katon vähän puhelinta, anna tabletti, mä haluan katsoa Minecraft-videoita. Anna vittu, sä oot paska äiti. Sitten jossain vaiheessa, kun se on käyty se läpi, se ensimmäinen tunnereaktio, ja sä tajuut, että vittu sulla on tylsää, ja sulla on nyt nää jutut, mitä sulla on tässä. Niin yhtäkkiä se muksu keksii siinä jotain. Yhtäkkiä se tykkääkin rakennella niitä legoja. Tiedätkö? Sä mietit vanhempana sen, että vittu tulipahan hiljasta, mitä helvettiä tuolla tapahtuu tuolla huoneessa. Sitten sä menet avaa se duunaa tai legoja siellä ihan innoissaan. Mut niinku lapsillakin, ja mä oon nähnyt ton oikeasti läheltä, niin se kuinka sairas addiktio ihan muksullakin tulee tohon niinku sosiaaliseen mediaan, se on aivan crazy. Ja valtaosa meistä ihmisistä me eletään semmoisen sosiaalisen median addiktion alla koko ajan, joka tappaa niinku täysin meidän luovuuden, meidän vittu identiteetin, meidän kaiken. Se ryöstää oikeasti satana kaiken. Niinku mitä sä teet silloin, kun sulla tulee tylsää? Tiedätkö, oikeasti valtaosa meistä ihmisistä on semmosessa jamassa tämän somenkaa, että jos meiltä otetaan puhelin pois ja me laitetaan tuijottaa 2 tuntia seinää, niin me oikeasti käydään semmosia vittu demoneita läpi, et ei niinku mitään järkeä. Itku tulee. Olisi sit joku Netflixi tai olisi sit joku, tiedätkö, viihde, paska, some, Twitchi, joku. Et alkoholis on mun mielestä vähän samanlainen rakenne, mitä se tekee ihmiselle. Että sä rakennat sun elämän sen ympärille niinku, vähän niinku huomaamatta, että sä kuvittelet, että sulla on sisältöä elämässä. Mutta todellisuudessa sulla ei ole mitään sisältöä elämässä. Ja se pitää sua siinä koukussa koko ajan. Kyllähän ihmisen niinku pitää tehdä asioita ja pitää niinku koko ajan olla tekemässä. Mutta se, että sä niinku luonnollisella tavalla keksit sitä tekemistä itsellesi, niin se ei ole enää normaalia. Tiedätkö, se ei ole enää normaalia, että sulla on vitun tylsää ja sit sä menet soittaa kaverin ovikelloa ja kysyä, että no onkohan se, niinku, että oot sä himas, lähdet sä kävelylle? Tai mennäänkö potkii foodista tuohon pihalle? Niinku, että sä teet vielä tietoisen, sulla on vitun tylsää, sä joudut tehdä töitä sen eteen, että sä pystyt ehkä saamaan jonkun vitun simppelin aktiviteetin jonkun sun kaverinkaan. Nykyään kun sulla tulee tylsää, sä otat puhelimen käteen, sulla ei ole enää tylsää. Sulla ei ole enää semmoista fiilistä, että sulta puuttuu mitään elämästä. Ja sit kun siinä on se, että niinku se some on niin vallottavan siisti mesta ja siellä on aina kaikkea siistiä, niin enää se, että sä meet ulos yksin potkii jotain palloa tai sä meet lenkille tai sä meet edes vittu kuntosalille, missä sulla on laitteita ja missä sä voit harjoittaa sun lihaksia ja sä niinku voit edistää sun terveyttä, niin sekään ei kiinnosta enää. Mikään ei kiinnosta enää. Niinku, kun se on niin sairasta, että me ollaan niin koukus ja tää some on niin vallottava asia, että me mietitään, että miten me ollaan voitu olla onnellisia 100 vuotta sitten. Tiedätkö, se on sama asia kuin vittu alkoholisti miettii, että miten selvinpäiset ihmiset voi olla onnellisia. Se on ihan sama asia mun mielestä. Mutta mä oon itse oikeasti ihan samassa junassa, vaikka mä tiedostan itse tämän tilanteen niin kuin vakavuuden tosi pahasti. Ja oikeasti silleen, mä kestän tylsyyttä niin kuin tosi vähän. Ja mä niin kuin selaan mun puhelinta aina. Silleen, niin kuin, että sen takia mä nyt oon keksinyt itselleni jotain, että pelataan 7 Facettia niin kuin tuntumilta tuntu tai vedetään se tunnin lenkki. Että mä en halua edes vetää niin kuin kuntosaliharjoittelua, koska se on, niin kuin, se on liian kivaa ja stimuloivaa ja siinä tulee taukoa, millä mä voin ottaa esimerkiksi niin kuin puhelimen käteen. Vaan tiedät sä, että tunti juoksumattoa, okei mä kuuntelen jotain musiikkia siinä samalla, mutta mä katon sitä seinää tunnin ja juoksen. Niin pelkästään, että mä oon harjoittanut tota nyt tässä hetken aikaa, niin mä oon niinku huomannut oikeasti mun moodis vahvaa nousemusta. Mut sitä ei edes tajuu.
Mutta se on mun mielestä ihan fine, että sä teet koko ajan jotain. Mutta se pointti, miksi sä katot sitä seinää, on se, että sä mietit, että sulle ei ole puhelinta ja sun täytyy keksiä tekemistä. Niin kun sä katot tarpeeksi pitkää sitä seinää, niin sä alat väkisinkin vittu tekee jotain. Ihan niin kuin se pieni lapsi. Se itkee sen tabletin perään ja on silleen, äiti, anna mä katon Minecraft-videoita. Mutta jossain vaiheessa se vaan menee sinne, se katsoo mitä silloin siinä huoneessa, okei. Mä alan tekemään näitä legoja. Ja yhtäkkiä se tajuukin, että se nauttii siitä legojen tekemisestä. Se on vanhemmilla ihmisillä ihan sama. Se ei oikeesti, mä en usko, että tommonen niinku piirre hävii ihmisestä yhtään mihinkään. Tiedätkö, että sulla pitää niinku aidosti tulla tylsää ja sä et pääse pakeneen sitä, tiedätkö, Keinaanin uuteen videoon tai Kirdetsin striimiin tai TikTokkiin tai vitun podcastiin tai oikeastaan edes musiikkiin. Niin kuin mitä sä teet, kun sulla tulee vitun tylsää ja sun tekee mieli tehdä jotain, mutta sä et voi ottaa puhelint käteen. Siis toi on vaan oikeasti pelottavaa, koska niin kun, tiedätkö, musta tuntuu, että mä oon hörhö, kun mä ajattelen tälleen. Musta tuntuu, että mä oon joku alieni. Tiedätkö, mä en kuulu tänne. Ihmiset ajattelee enemmän silleen, että vittu tietenkin mä nyt otan puhelimen käteen. Niin mitä helvettiä, miksi mä jotain seinää kattosin? Miksi mä menisin potkii ulos jotain niinku fudispalloa, mitä helvettiä. Miksi mä lähtisin johonkin lenkille? Tai niinku, miksi mä lähtisin johonkin metsään, tiedätkö, kävelee ja katsoo, löytyykö sieltä jotain kasveja. Musta tuntuu esimerkiksi oikeasti, että miksuris tajus tämän asian niinku tosi nopeasti. Sen takia se veti niin jotenkin 360, 180 astetta. Muistatteko miksuris? Mä oon välillä nähnyt jotain se somepostauksia, niin se vaikuttaa jotenkin niinku onnelliselta. Tai silleen. Se tuntuu niinku, että some ei niinku määritä. Se on aina jossain asuntoautossa tyyliin. Se on, tiedätkö, silleen jotenkin luonnonläheinen äijä. Semmonen rauhallinen sielu. Ja tiedätkö, kuinka paljon jengi vittu kiusas sitä siitä? Kuinka paljon jengi vittu kiusas sitä siitä, että se jotenkin tajus tän, mistä me nyt puhutaan. Joo, vitun Lapienergia, vittu mikä nolo äijä oikeesti. Mitä toi pyörii ja tekee jotain IG-live-tanssivideoita. Niin kuin mitä vittua toi kuvittelee, tiedätkö? Todellisuudessa oikeesti mä en usko, että siinä oli mistään muusta niinku kyse kuin siitä. Että tiedätkö, sä yritit täyttää sen sun tyhjyyden ja tylsyyden jollain konkreettisella tekemisellä, eikä sille, että sä niinku selaat somea tai niinku siihen liittyviä asioita, vaan semmosia niinku luonnonläheisiä asioita. Ja mä arvostan sitä äijää jotenkin ihan saatanasti siihen. Niin siis eikö sun just nimenomaan niinku, että sulla tulee tylsää, niin sä oot silleen, että no mä kävelen tosta 5 kilometriä tonne johonkin kahvilaan. Ja menen yksin sinne istuu kahville. Sä tilaat kahvia ja sit sä näet, että siellä istuu joku toinen yksinäinen. Ja sä oot silleen, että voiko tähän istua? Höpötellääks? Ei, mä oon mieluummin tässä yksin nyt. Okei. Sit sä menet omaa pöytään. Sippaat sen kahvin siihen, katot atmosfääriä, okei. Tää on tämmönen mesta, tiedätkö? Ihan vittu, siis normaaleita asioita, jotka on täysin epänormaaleja nykypäivänä. Sua pidetään ihan hörhönä, jos sä käyt yksin vittu kahvilla jossain kahvilassa, tiedätkö? Silleen mitä äijä tekee? Mut kun just Unve toikin niin kun semmonen joku, mistä me ollaan saatu se ajatus, että meidän elämän pitäisi olla jotenkin unelmaelämää. Tiedätkö, että ne Netflix-sarjan tekijätkin, ne tekee ihan perusasioita. Ne herää 7 aamulla, ne juo sen kahvin, ne menee näyttelee sen 2-3 ottoa siihen sarjaan, ja sitten ne menee himaa. Tai tiedätkö, niin kuin mistä toi tulee, että pitää olla joku unelmaelämä, missä on vitusti sisältöä. Me ollaan ihan vittu tyhmiä kuin saappaat, saatana. Meidän pitäisi nauttia siitä, että meillä on katto pään päällä ja me päästään paskalle pöntölle, kun meillä on hätä ja meillä on joku safka tossa, mitä me voidaan itse modaa sen mukaan, mitä me halutaan esimerkiksi. Tai tiedätkö, niin kuin, mistä tää on tullut tää jotenkin ajatus siitä, että niin kuin, ihmiselämä pitäisi olla jotain, niin kuin, mitä sen pitää olla. Se on se some. Se on se some. Siis mä ymmärrän Unve täysin, mitä sä meinaat tuolla. Mä ymmärrän niin kuin, ihan täysin, mutta mä otan sen vaan niin kuin, irti. Ja niin kuin toinen juttu siihen päälle se, että niin kuin mitä vikaa siinä katsojana elämisessä on. Että niin kuin käytännössä oikeasti me ollaan aika katsojina täällä. Ja sillehän se kuuluu mennäkin. Puuhastellaan niitä meidän omia juttuja ja ihmetellään. Nimenomaan, Joni. Nimenomaan. Ja mä yritän nyt oikeasti niinku harjoittaa sitä ja se on niinku oikeasti vaikeeta. Mä niinku huomaan, että se on oikeasti mulle vaikeeta. Mä en niinku kestä tylsyyttä. Juuri yhtään. Mä juoksen sitä tylsyyttä pakoon niinku someen tosi nopeasti. Jep, basicki, just nimenomaan. Se on vaan hävinnyt johonkin. Se on hävinnyt johonkin, vittu.
Se on aika pelottavaa oikeesti. Ihmiset ei ajatellut niin pitkälle. Musta tuntuu, että tämä informaatio, mitä me saadaan somen kautta, on ihan liikaa meidän aivoille. Se pistää meidän aivot semmoiseen, että johonkin luuppiin, mistä me ei koskaan päästä irti. Kuinka niinku kaikki on liian helppoa vaan. Eikä se välttämättä ole siitäkään, että kaikki on liian helppoa. Se on vaan toi vitun some. Se on niin sairasta, kuinka energiaa vievää se on. Mut just esimerkiksi, tiedätkö, jotkut musajututkin ja jotain, mitä mä niinku teen välillä silleen yksikseni. Mulla tulee joku, että no mä teen nyt johonkin biittiin. Jotain, tiedätkö. Ja sit mä huomaan, että mä oon käyttänyt siihen 2 tuntia aikaa. Ja sit mä alan miettiä silleen, että mitä mä saan täällä. Minkä takia? Sen somen takia. Mä en enää niinku, tiedätkö, mä mietin kaikesta loppupeleissä. Jos mä käytän siihen tarpeeksi aikaa, mä mietin, että miten mä voin menestyä täällä. Miten mä voin breikkaa täällä. Miten mä lähden muuttaa tätä, että mä saan tästä jotain vittu hyötyä irti, tiedätkö. Muuten se tuntuu niinku vittu turhalta. Sä et enää nauti vaan niinku perustekemisestä, tiedätkö. En mä tiedä, onko kellään muulla niinku sama. Niinku, että asioiden tekeminen, jos ei susta tuu niinku joku seuraava Travis Scott tai susta ei tuu seuraava Gettomasa tai susta ei tuu seuraava se tai tää tai toi, niin sit sä et enää tee. Sä et enää niinku jotenkin nautin niistä asioista, mitä sä vaan teet. Se on jotenkin ehkä niin koukuttava se ajatus, se kuinka helposti sä voit aina spreikata ja sit saada jotenkin just sen unelmaelämän, mitä sä näet siellä somessa. Todellisuudessa on ihan vitun perseestä semmonen elämä oikeesti, Sale. Kyllä mäkin nyt niinku oon jonkun kosketuksen saanut siitä. Sitten kun sulla on sitä haippia ympärillä ja sit tiedätkö, sulta oletetaan vittuja ja tiedätkö, jengi on silleen jee. En mä tiedä jotenkin. Crazy juttu, man. Mutta tätä ei voi juosta jotenkin karkuun enää. Mitä me tehdään, äijät? Tiedätkö, et sä voi enää, tiedätkö, en mä jotenkin usko siihen, että no joo, poista vaan, tiedätkö, vetää Gettomasat, osta vaan 330 itsellesi. Tiedätkö, kun tää elämä ja tää maailma on jotenkin evolvannut jo siihen some-aikaan, niin tiedätkö, sun täytyy vaan jotenkin hyväksyä se ja niinku jotenkin handlää se, mutta miten vitussa teet sen? Ei tarvis tehdä jotain paskaa, sillä pystys elämään, niin se olisi aika jees. Loppupeleissä kaikki on vittu paskaa sit kun sä teet sitä tarpeeksi pitkään. Se on loppupeleissä ihan samanlainen efekti, mikä sun täytyy löytää siitä sun lempijutusta kuin siitä paskajutusta. Sitten kun sä teet sitä tarpeeksi pitkään. Loppupeleissä ainut, mikä on niinku mun mielestä se kaikista tärkein asia tuollaisessa tekemisessä, on se merkitys, minkä takia sä teet. Paska löytyy hyvänkin jutun peräpäästä, se löytyy ihan samalla tavalla. Se löytyy oikeesti, se löytyy ihan samalla tavalla. Mun mielestä ainut, niinku, et sä pysty sitä, että joku on niinku tylsää ja perseestä ja puuduttavaa, sä et pysty juosta sitä karkuun elämässä mihinkään. Aina, tiedät sä, ainut mitä sä voit muokata mun mielestä on se merkitys, ja sun täytyy itse löytää se. Minkä takia? Se voi lähteä hyvin pienistä jutuista. Sä oot asiakaspalvelijana jossain kahvilas, niin sun merkitys on se, että mä menen tonne duuniin, ja mä yritän saada näille asiakkaille, tiedätkö, hyvän fiiliksen. Silloin mä oon tehnyt mun duunin, tiedätkö. Miten toi, että sä oot asiakaspalvelijana kahvilassa, loppupeleissä oikeesti muuttaa sitä, että sä oot esimerkiksi striimaaja? Sä mietit ihan samalla tavalla. Mä laitan ton liven päälle, ja nyt mä oon tämmönen siellä livessä. Se ei muuta mitään muuta kuin se, että saat enemmän rahaa siitä ehkä siitä striimaamisesta, jos sä nyt meet johonkin sillä. Mitä sä teet sille rahallakaan, jos ei sulla ole merkitystä? Mitä sä teet sillä? Teet sä jotenkin? Mä voisin oikeesti jäppää tästä vittu 100 tuntia. Tää on jotenkin niin... Tää on ehkä vähän semmonen asia, minkäkaan mä oikeesti itekin taistelen. Vaikea löytää jotenkin merkitystä tästä paskasta vittu välillä. Niinku tän somen keskellä varsinkin. Et vaikka niinku tiedostaa jotenkin kaiken, mutta sit kun sä katot tota somea ja sä näet ihmisten onnistumiset ja sä näet ihmisten ne kaikki huippuhetket, niin sulla tulee semmonen joku niinku outo fiilis siitä. Juu, siis kyllähän raha luo niinku turvaa. Mut kun oikeesti silleen, tiedät sä, vähän ehkä hölmösti ajateltuna, mut silleen, että mä vaan saan mun pointin, on se, että moni ihminen, jolla on loputtomasti rahaa, niin ne toivois, että ne pääsis semmoiseen tilanteeseen, että ne vois edes jahdata sitä rahaa. Koska niillä on niin paljon rahaa ja niillä on niin, kaikki on niin helppoa, että sä et enää löydä niinku merkitystä. Tietenkin niinku se raha luo sulle, tiedätkö, vaihtoehtoja ja kaiken näköistä ja turvaa ja mahdollisuuksia ja whatever, mut loppupeleissä sulla on oikeasti ne kaikki samat setit niinku ilmasta massiikin. Se on vaan tästä sun mielestä kiinni jotenkin. Miten sä ohjelmoit se? Tiedätkö, miten just jotkut semmoset niinku tosi köyhät maat, niinku meneekö se vaan automaattisesti silleen, että se missä on korkein net worth, niinku ansiot on korkeimmat, niin ihmiset on onnellisimmillaan siellä. Niinku mitä jotkut niinku tosi köyhät maat, missä oikeesti sä joudut niinku metsästää sun safkan. Sä elät jossain teltois ja niinku whatever. Onks ne automaattisesti vaan jotenkin niinku tyytymättömämpiä niiden elämää kuin semmonen ukko, jolla on miljoonia tilillä? Matti Nykänen taisi sanoa, että isot rahat on niille, jotka ei oikeasti tiedä mitä ne haluaa. Mutta on kyllä oikeasti aika fiksusti sanottu.
Vittu, että tänään ollaan kyllä jäpätty oikeesti taas. Mulla loppuu ne bannitkin feisittiin kohta. Mennäänkö kohta yksi nuke taas? Ei mä lähde kyllä nukkuu ihan just. Niin, Unbe just. Kun se sosiaalinen media, jep, sä oot oikein jäljellä tossa, mä hiffaan tossa. Se on niinku, että sosiaalinen media saa sulle semmosen ajatuksen jotenkin sun mieleen, että sulla on tosi paljon niinku tuijottavia silmiä, jotka odottaa sulta jotain. Ehkä mulla voi olla vähän erilainen fiilis siitä, koska mä oon niinku striimaaja. Että vähän ehkä niinku konkreettisemminkin tollanen ajatus. Niin just tekee siitä niinku muiden huomiosta, jep. Mut kun porsas se on just se kaikista vaikein tässä nykypäivänä, että mikä sut tekee oikeasti onnelliseksi, kun tää sosiaalinen media niinku ryöstää sun identiteetin. Et kun miten sä voit tietää, mikä sut tekee onnelliseksi, kun sulla ei ole koskaan ollut tylsää. Jos sä kuvittelet, että ainut, joka sut tekee oikeasti onnelliseksi, on ne somepostaukset, mitä sä pääset niinku selailemaan. Tai se joku Netflix tai jotain. Ja niinku kuinka vaikea sun on niinku irrottautua siitä setistä. Ja miettiä, että mikä sut tekee onnelliseksi, kun se on niin läsnä koko ajan. Mutta on toi niinku sairas, kun käy tuo salillakin, niin siellä on oikeasti kaikki ihmiset sarjojen välissä vaan puhelin kädessä. Minä mukaan lukien. Mut siis syntyvyyskin on laskenut paljon, niin musta tuntuu, että se johtuu somesta sekin. Tiedätkö, ennen somea ihmiset mietti, mistä ne saa merkitys niiden elämään, ja niillä tuli vitun tylsää. Ne perusti perheen, ja ne teki kaiken se perheen eteen. Eikö toi meiksi ihan sens? Tiedätkö, syntyvyys laskee maailmassa ton somen takia. Koska ihmisille ei tule enää semmoista oikeasti vallottavaa merkityksettömyyden tunnetta. Että se on joku semmonen tyhjyys ja pikku masis, mikä sulla on koko ajan päällä. Mutta se ei ole kumminkaan semmonen vallottava, joka saa sut, tiedätkö, niinku raivon partaalle, että nyt pitää vittu keksiä jotain. En oo pitkään aikaa Joni kyllä oikeasti käynyt. En oo pitkään aikaa kyllä käynyt silleen lenkilkään, ilman että mä kuuntelisin musaa. Kai se on sitäkin, että jengi ei halua lisää ihmisiä kärsimään tähän ekonomiaa. En mä tiedä, mun mielestä toi kuulostaa kopiumilta, Joni. Ehkä mä oon ite vaan jotenkin niin nyt silleen hiiltyneenä tän somen haitoista, että voi toi pitää ihan paikkansa, mut... Siis Basikki, mä sanoin ihan en mä pysty. Mä kävelen himaa. Mä oon joskus ajanut 15 minuuttia takas himaa salilta, koska mä oon unohtanut kuulokkeet. Koska minähän en treenaa ilman omaa musiikkia. Vaikka siellä soi musiikki siellä salilla, niin minähän en treenaa ilman omaa musiikkia. Köyhyysrajalla olevia hankkii joku lapsi ATM. Kuinka kannattava päätös. Niin onhan se tietenkin sääli, mutta mä uskon, että tollasissa tilanteissa se merkitys sen perheen niinku koossa pitämisestä on niin iso, että sen homman vaan saa toimia, vaikka ne kortit ei oiskaan niinku hyvät siihen.